Moi, mut loppuu ihan just akku, jotenkin mä teen tosi nopeasti. Eli moi, tää on tämmöstä ilmoitusasiaa. Että kesällä 2013 on tulossa videoita. Meille 8.9 on tulossa videoita. Koska sitten me molemmat ollaan, sori, mun juttu on mennyt vähän rikki. Mä nyt yritän tässä, kun mä höpötän teille katsojille, niin yritän tässä korjata tätä juttua. Noin, no niin. Eli siis kesällä 2013 minä ja mun kaveri tehdään niitä videoita sinne 8+9 käyttäjälle, eli just tälle käyttäjälle. Ja sitten me ei tehdä ennen kesälomaa sen takia, koska meillä ei ole valitettavasti aikaa ja meillä on vähän muita menoja, mutta ja muutenkin yksityisasioita, niin sitä vaan, että kesällä 2013 muistakaa katsoa meidän videoita, kunhan ne saapuu sinne YouTubeen. Eli nähdään sitten kesällä. Moikka!